Hyvää tiistai-iltaa. Helsingin yliopisto perehtyy lähiöasumiseen Turussa. Turun Jyrkkälän lähiön viihtyisyys nousi esille yliopiston aiemmassa selvityksessä. Jyrkkälä on pelkästään vuokra-asumiseen keskittynyt asuinalue. Usein vuokra-asuntoalueet keräävät huono-osaisuutta ja turvattomuutta. 1300 asukkaan Jyrkkälän asuinalue Turussa sai tänään mielenkiintoisia vieraita. Helsingin yliopiston opiskelijat selvittävät, miksi Jyrkkälä koetaan poikkeuksellisen siistiksi, rauhalliseksi ja turvalliseksi suomalaislähiöksi. Asukkaita on haastateltu ja iltaelämäänkin tutustuttu. Niin, meillä on sellainen tutkimushypoteesi, että Jyrkkälässä on osattu tehdä jotain oikein ja mietitään, että onko tämä mahdollisesti paras suomalainen käytäntö joiltakin osin. Hirmu siistiä, ihania ihmisiä, tosi ystävällisiä ja iloisia ja haluavat osallistua meidän kyselyihin ja kaikki on mennyt tosi mainiosti. Jyrkkälä on suomalaisessa lähiökulttuurissa oman tien kulkija. Kun pääkaupunkiseudulla on pitkään julistettu vuokra- ja omistusasumisen rinnakkaiselon erinomaisuutta, Jyrkkälässä keskityttiin pelkästään vuokra-asumiseen. Tällaisen lähiön olisi ennustajien mukaan pitänyt ajautua turvattomaksi, mutta toisin on käynyt. Jyrkkälässä isännöinti on yksissä käsissä ja talonmiehet ovat oman talon väkeä. Ongelmat otetaan tosissaan. Täällä on ihan tavallisia ihmisiä, niin kuin missä muuallakin. Ja todellakin ihmisiä tulee ja menee, mutta ehkä siinä, että me pystytään puuttumaan niihin. Me ei anneta niiden ongelmien jatkua ja levitä. Yhteisöllisyys näyttää elävän Jyrkkälässä voimakkaasti. Mä oon asunut itse aika monessa paikassa ja useammassakin maassa. Ja ehkä Irlannin maaseudun pikkukylistä löytyy jotain vähän samaa kuin mitä joistain täältä rapuista. Että just juttelin yhden ihmisen kanssa, joka sanoi tuntevansa jokaisen ihmisen heidän rapusta. Moniko kerrostalossa asuva voi sanoa samaa.